Seurat jatkuvat. Laulamme virren 80. Virren jälkeen palvelee veljemme Erkki Hurtiik Torniosta. Virsi 80. Jatkamme seuraa ja luen täältä Luukkaan evankeliumin 10. luvusta, sen jakeet 25–37 ja nämä sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Ja katso, yksi lainoppinut nousi ja kiusasi häntä sanoen, Mestari, mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin? Mutta hän sanoi hänelle, mitä laissa kirjoitettu on, kuinka luet. Jumalas, kaikesta sinun sydämestäsi ja kaikesta sinun sielustas ja kaikesta sinun voimastas ja kaikesta sinun mielestäsi ja sinun lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Niin hän sanoi hänelle, oikein sinä vastasit, tee se, niin sinä saat elää. Mutta hän tahtoi itsensä vanhurskaaksi tehdä ja sanoi Jeesukselle, kuka minun lähimmäiseni on? Jeesus vastasi ja sanoi, yksi ihminen meni alas Jerusalemista Jerikoon ja tuli ryövärien käsiin, jotka hänen alasti riisuivat ja haavoittivat, menivät pois ja jättivät hänen puolikuolleeksi. Niin tapahtui, että yksi pappi sitä tietä vaelsi, ja kun hän hänen näki, meni hän ohitse. Niin myös leviläinen, kun hän tuli sille paikalle ja näki hänen ja meni ohitse. Mutta yksi samarialainen vaelsi ja tuli hänen tykönsä, ja kun hän näki hänen, armahti hän häntä. Ja tuli ja sitoi hänen haavansa ja vuodatti siihen öljyä ja viinaa, ja pani juhtansa päälle ja vei hänen majaan ja korjasi häntä. Ja toisena päivänä matkusti hän ja otti 2 penninkiä ja antoi isännälle ja sanoi hänelle, korjaa häntä, ja jos sinä enemmän kulutat, niin minä palatessani maksan sinulle. Kuka siis näistä 3 oli sinun nähdäksesi hänen lähimmäisensä, joka ryövärien käsiin oli tullut? Niin hän sanoi, joka laupiuden teki hänen kohtaansa. Niin sanoi Jeesus hänelle, mene ja tee sinä myös niin. Aamen. Tuolla Sakastissa ennen seurapuhetta, kun kuuntelin sitä
laulua, mitä täältä teltasta kuului. Sehän oli lasten laulutuokio ja se laulu oli hyvin puhutteleva ja sitä olisi mielellään pitempäänkin kuunnellut. Nyt kuitenkin me hiljennymme Jumalan sanan äärelle. Ja kun tälle paikalle kutsuttuna tulee, niin monenlaiset on olleet ne mietteet tästä palvelusvuorosta. Kun puhetta pitää, niin toivoo tietenkin, että sitä kuunneltaisiin, että taivaan Isä antaisi oikeita sanoja ja toisten sitten sellaiset tukemiset, kannustukset. Ennen tätä palvelusvuoroa moni on tarttunut hihasta, kun ovat ohjelmasta nähneet. Ja joskus muistan kotona, lapset sanoivat, että iskä, nuoret tykkää kuunnella sinun puheita, kun on niin lyhyitä. Mutta paljon on niitä viestejä ja tosiaan rohkaisuja, mitä olen saanut. Puhuttelevin viesti minulle oli erään ystävän laittama viesti. Se kuului näin: hei, kun menet sinne suviseuroihin, niin pyydä mulle ylhäältä armahdusta. Minun yhteys on poikki. Mutta jos minun synnit ovat niin suuret, ettei niitä voi anteeksi antaa, niin hän tietää, mitä hän tekee. Minä laitoin hänelle viestin takaisin ja sanoin, että sinullakin on mahdollisuus kuunnella näitä seuroja eilispäivästä alkaen sekä radion välityksellä sillä paikkakunnalla ja myös netin välityksellä. Ja sitten panin hänelle myös siihen viestiin, että meidän Jumalamme tai Jumalallemme mitkään synnit eivät ole liian suuria. Tämä ystävä luonnollisesti on ollut mielessä nyt sitten viime päivinä ja eilen illalla tulimme tänne seurakentälle, niin olikohan viimeisen seurapuheen aikana tämä ystäväni soittikin minulle ja sanoi, että hän on koko päivän kuunnellut niitä seuroja. Ja mikä siinä on, kun hän on tullut niin onnelliseksi, kun hän on kuunnellut sitä. Hän on Raamattua lukenut ja hänestä moni se puhe ja saarna, mitä kuulee, ei jollakin tavalla vastaa, mutta kun hän on niitä seuroja siellä, mitä te pidätte, kuunnellut, niin hän on jotenkin ollut niin onnellinen ja häntä vähän pelottaa, että onko se vaan sellaista ensihuumaa ja se menee sitten ohi, että mikä tällä on. Ja aikoi aamulle panna herätyksen, että pääsee taas kuuntelemaan seuroja ja varmaan sinä ystäväni siellä istut nytkin tai kuuntelet radioa, missä kuljetkin. Olet ollut minun mielessäni ja kun sinä pyysit sitä, että kun minä menen tänne suviseuroihin, että sinua muistettaisiin, niin minä ajattelen, että tämä
teltta, missä me olemme pitämässä seuroja, jossa on 5-6 tuhatta ihmistä. Tuolla seurakentällä olevat ihmiset, kuulolla olevat ihmiset, heidän sydämistään nousee taivaan Isälle pyyntö, että sinäkin omalle kohdalle, mitä ehkä olet jo saanut kokea ja tuntea, ja olet ehkä jo uskonut, että sinä uskolla saisit omistaa sellaista rauhaa ja lepoa sydämelle, saisit kokea sitä iloa, mitä on, kun saa olla Jumalan lapsi. Tämä teksti, jonka luin, puhuu myös tästä kaikkein tärkeimmästä asiasta. Siinähän tämä lainoppinut kysyy Jeesukselta, että mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin. Siinä on tuo yksi sana, tekisin, joka kertoo hyvin paljon, ja siinä oli vielä edellä mainittu, että yksi lainoppinut nousi ja kiusasi häntä. Jeesusta eivät sen ajan kirjan oppineet ja lain oppineet pitäneet missään arvossa. Hänhän oli vaan köyhän perheen poika sieltä Nasaretista. Miten hänellä voisi olla jotain erinomaista? Tämä lainoppinut oli ollut siinä Jeesuksen ympärillä ja oli kuullut, kun Jeesukselta oli kiperiäkin kysymyksiä oli Jeesukselle tehty. Ja Jeesus oli aina hyvin osannut vastata, niin hän ajatteli, että minäkin teen semmoisen kysymyksen, että osaakohan tämä nasaretilainen siihen vastata. Mutta Jeesus vastaakin kysymällä, että mitä laissa kirjoitettu on, kuinka luet? Kun me Raamattua luemme ja sitä on kaikkien hyvä tutkia meille Jumalan lapsille, jotka saamme käydä Jumalan sanan kuulossa seuroissa, jotkut viikoittain jopa useammankin kerran, ja moni on lapsuudestaan asti saanut käydä seuroissa, jossa aina puheet pohjautuvat kirjoitettu Jumalan sanaan, niin se sana tulee monilta paikoin tutuksi. Ja kun veljet vuorollaan eri lahjoillaan sitä sanaa kirkastaa, niin sieltä monesti aukenee aina jotain uutta ja sellaista, missä joutuu ihmettelemään, että kyllä tuo Jumalan sana on rikasta, että tuokin kohta, josta olen niin monesti kuullut puhuttavan, niin siinä on tuokin näkökulma tuohon asiaan ja sepä tuntuu hyvälle. Niin tämä Raamatussa puhutaan ja Raamattu on sen vuoksi kirjoitettu, että ihmiset voisivat ja löytäisivät tien joka kerran viepii iankaikkiseen elämään, mistä tämä lainoppinut Jeesusta tenttasi. Ja täällä Raamatussa puhutaan 2 mahdollisuudesta, miten sinne taivaaseen kerran pääsee. Tämä lainoppinut, niin kuin nimikin kertoo, hän oli omaksunut sen toisen vaihtoehdon ja hän ajatteli, että hän sitä tietä kulkien pääsee. Ja se tie on sellainen, että ihmisen täytyisi pystyä elämään Jumalan sanan mukaan niin, että ei tulisi yhtään harha-askelta, ei yhtään virhettä, ei yhtään syntiä. Ja niin tämä lainoppinut,
Sillä tavalla hän ajatteli, että hän onnistuu elämään ja hänestä se Jeesuksen kysymys oli helppo. Hän vastasikin, että sinun pitää rakastamaan Herraa sinun Jumalaas kaikesta sinun sydämestäsi ja kaikesta sinun sielustasi ja kaikesta sinun voimastasi ja kaikesta sinun mielestäsi ja sinun lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja Jeesus vastasi hänelle, oikein sinä vastasit, tee se, niin saat elää. Markus, sen evankeliumissa tästä samasta kohtaa kerrotaan, että Jeesus vastasi tälle lain oppineelle, että sinä olet lähellä Jumalan valtakuntaa. Ei aivan kuitenkaan Jumalan valtakunnassa, mutta että sinä olet lähellä Jumalan valtakuntaa. Aivan niin kuin Paavali kerran sanoi sille, oliko se sotapäällikkö vai mikä, että ei sinulta, tai hän sanoi, että ei paljon puutu, että minä en usko samalla tavalla kuin sinä. Tämä lainoppinut ei kuitenkaan tyytynyt tähän keskusteluun, vaan hän sitten kysyi, että kun siinä puhuttiin, että sinun lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, niin hän sanoi Jeesukselle, kuka minun lähimmäiseni on? Vuosikirja tänä vuonna, SRK-vuosikirja, puhuu tällaisesta lähimmäisen auttamisesta. Se on varmaan semmoinen kirja, joka meidän kaikkien kannattaa ostaa muistoksi täältä. Se ajatus siitä lähimmäisestä ja se kysymys siitä, että kuka minun lähimmäiseni on, se oli hyvä kysymys siltä lainoppineelta, mutta se on myös hyvä kysymys minulle ja sinulle, sanan kuulija. Ja se on ehkä vaikeakin kysymys. Meidän inhimillinen mielemme ei läheskään aina toimi niin kuin Jumalan sana sen tarkoittaa, ja kun se on käskystä korkein, niin se myös tarkoittaa sitä, että sekin kohta pitäisi täysin pystyä täyttämään, että me aina lähimmäisen otamme huomioon. Jeesus kävi opettamaan tätä lain oppinutta sillä tutulla kertomuksella, että yksi ihminen meni alas Jerusalemista Jerikoon ja tuli ryövärien käsiin, jotka hänen alasti riisuivat ja haavoittivat, menivät pois ja jättivät hänen puolikuolleeksi. Minä en ole Israelissa koskaan käynyt, mutta kun tätä Jumalan sanan paikkaa mietin, että minä siitä, jos Jumala antaa puhetta, yritän puhua, niin sitä tietoa ja monista saarnoista muistelleena, niin se tie sieltä Jerusalemista Jerikoon, se oli hyvin sellainen, se oli alaspäin vievä tie, hyvin kapea polku kallioisten ja lohkareiden täyttämää matkaa. Siellä oli mutkia ja oli paljon sellaisia hyviä paikkoja, johon tämmöiset maantierosvot tai tierosvot, voisimme sanoa, jota hän kohtasi, tämä kulkija, jossa ne saattoivat olla piilossa ja yllättää. Ja se tie oli niin vaarallinen, että sitä harvoin kukaan uskalsi yksin mennä, ja varmaan jos meni, niin pyrki sitten nopeasti liikkumaan. Ja tämä mies kuitenkin sillä tiellä yllätettiin, ja sitten Jeesus rupeaa kertomaan erilaisilla esimerkeillä, jolla hän kuvaa ihmisiä. Ja olen monesti havahtunut
sanan kuulossa, kun Raamatussa tai puheessa tulee tällaisia esimerkkejä, tai meidän kanssa keskusteluissa tulee esimerkkejä, ehkä kerrotaan jonkun ihmisen tekemisestä tai tekemättä jättämisestä, niin hyvin helposti nousee sellainen ajatus, että miksi hän sillä tavalla teki ja olipa taitamattomasti tehty. Nämä Jeesuksen kuvaamat esimerkit ovat myös sellaisia, joissa on niin kuin helppo todeta, että kylläpä tuo ihminen teki pahoin ja väärin, kun hän tuolla tavalla teki. Ensiksi tässä kerrottiin, että yksi pappi sitä tietä vaelsi, ja kun hän hänen näki, meni hän ohitse. Varmaan sanana ja nimikkeenäkin tuo pappi meille tänäkin päivänä tuo sellaisen ajatuksen, että aivan niin kuin tämmöisen luetun ja opitun viisauden kautta hänen pitäisi olla esimerkillinen ihminen, joka ottaa toiset ihmiset huomioon ja aivan niin kuin hänellä olisi koulutus siihen. Ja varmaan tätä lain oppinutta, kun hän kuunteli tuota kertomusta, niin hän tuolla kohdalla ensimmäisen kerran hätkähti, että miksi hän Jeesus otti tähän niin hienon ihmisen kuin papin, esimerkiksi sellaisesta, joka kulkee ohi. Ja hän kuunteli edelleen sitten Jeesuksen opetuksesta ja sitten Jeesus sanoi, että niin myös leviläinen, kun hän tuli sille paikalle ja näki hänen ja meni ohitse. Tämä leviläinen oli sellainen kirkkopalvelija, vastaisiko täällä telttatoiminnassa noita seuraisäntiä ja kirkossa suntiota. Näin minä arvelen, että joku tällainen kirkkopalvelija se oli, mutta senkin kohdalla voisi ajatella, että semmoinen hyvä ja toiset huomioon ottava käytös olisi aivan niin kuin työnkin kautta tullut. Ja hänkin käveli ohitse. Kun me puhumme lähimmäisen auttamisesta, niin me tietenkin helposti ajattelemme näin, ja se on ihan oikein, että siinä meidän kotona, siinä meidän perheessä, siinä on minun läheiset ja lähimmäiset, aviopuoliso ja lapset. Ne ovat meidän vanhempien sydämellä hyvin tärkeällä paikalla ja me huolehdimme ja murehdimme sitä, että miten ne meidän lapset pärjäävät täällä elämässä ja sitä me taivaan Isältä aivan niin kuin hänen siunausta ja varjollista pyydellen pyrimme kasvattamaan niitä lapsia niin, että ne tässä ajallisessa elämässä tulisivat toimeen, että ne olisivat sellaisia, että ne osaisivat ottaa muut ihmiset huomioon ja että ne oppisivat työntekoon. Siitäkin ehkä tänä aikana joudumme aivan niin kuin miettimään ja palaamaan, että minkälaista se meidän elämämme siellä kotona on, kun meillä ei enää kovinkaan monella ole sitä maataloutta, missä olisi paljon tekemistä, niin miten ne lapsemme, nuoremme oppivat sitten työtä tekemään. Minä en puhu sillä, että minä olisin sellainen isä, joka hyvin paneutuu ja niiden lasten kanssa touhua. Muistan, kun 50-vuotispäivä läheni, niin minä mietin, että kun vaikka päivämiestä lukee niitä kirjoituksia, kun lapset kirjoittavat vanhemmistaan, että meidän isä tai meidän äiti vei meidät aina marjaan ja tehtiin sitä ja tehtiin tätä ja
minä ajattelin, että aika huonosti minun lapset minun seurassa ovat päässeet tällaiselle retkille, niin sitten yksi vanhimmista pojista kerran sanoi, että no voisihan sitä kirjoittaa, että meidän isä vei meidät pääsiäisämmänä kaupungille keräämään ihmisiltä rahaa ja laittamaan kirjeitä ja massepalikoita tuhansille koululle, että kyllä me ollaan jotakin tehty ja se on suuri ilo tänä päivänä, että kaikesta huolimatta vanhempana huonosti asioihin paneutuvana. Minun täytyy kertoa teille, vaimoni minua on joskus, hän on opettaja ja hän yrittää minua opettaa, mutta vaihtelevalla menestyksellä, niin hän sitten kertoi kerran tämmöisen kertomuksen kodista, jossa isä oli työelämässä hyvin kiireinen, teki pitkää päivää ja oli paljon pois kotoa. Ja kerran sitten tämä isä tulee kotiin ja huomaa, että sillä kotona on aika hiljaista, niin hän kysyy lapsilta, että eikö vaimoltaan, että missä ne lapset ovat. Niin vaimo vastaa, että ne lähtivät jo. Minulla oli toiseksi vanhimman pojan häät kuukausi toista sitten ja siellä oikein havahduin, että kuinka tämä elämä todella menee joutuisasti, nopeasti. Hän on jo lähempänä 30 ja tuntuu, että se oli ihan vasta, vaikka Perhon suviseurat, jossa hänellä oli silmätulehdus ja hän oli muutaman vuoden ikäinen, niin nyt hän on jo tuon ikäinen ja toisaalta meillä kotona on sitten vielä taivaisa antanut meille, että meillä on semmoinen 4-vuotias Svea, jonka tuntuu, että hänen kohdalla on jotakin päässyt niin kuin maistamaan siitä, mitä ehkä elämän sellaisina kiireisinä vuosina ja ennen kaikkea omissa mietteissä monesti olleena, niin sitä aivan niin kuin ei huomaakaan siinä kotona. Lapset kyselevät asioita ja monesti tulee sanottua, että ei nyt, että nyt on vähän kiire tai nyt ei jaksa tai joku syy. Ja joskus olen jalosti ajatellut, että oikeastaan kun lapset jotakin pyytävät, niin pitäisi olla erittäin hyvä syy, miksi kieltää. Että niin kiireesti tämä elämä ja aika menee, että ne ovat kohta jo pois kotoa ja eikä ne silloin enää ole pyytämässä, että voisitko isä lukea tai tehdä sitä tai tätä. Ne ovat meille sellaisia rakkaita läheisiä, mutta tämä teksti haluaa tälle lainoppineelle ja myös meille tuoda ajatusta siitä, että me todellakin saisimme pysähtyä ja miettiä eri tilanteissa, että kuka on minun lähimmäinen. Pappi ja leeviläinen meni ohi, mutta yksi samarialainen vaelsi ja tuli hänen tykönsä, ja kuin hän näki hänen, armahti hän häntä. Hän tuli ja sitoi hänen haavansa ja vuodatti öljyä ja viinaa ja pani juhtansa päälle ja vei hänen majaan ja korjasi häntä. Ja toisena päivänä matkusti hän ja otti 2 penninkiä ja antoi isännälle ja sanoi hänelle, korjaa häntä, ja jos sinä enemmän kulutat, niin minä palaatessani maksan. Jos se kirjan oppinut, joka kuunteli, oli pikkasen ihmeissään, kun Jeesus aloitti papista ja leviläisistä, niin todennäköisesti kun Jeesus rupesi puhumaan samarialaisesta, niin hänen sisällään nousi aivan niin kuin kiukku, että miten sinä niin halpa-arvoisen ihmisen otat tässä esimerkiksi sellaiseksi, joka mukaan tekee hyvää. Ne samarialaiset oli niin huonossa arvossa ja ne molemmin puolin juutalaiset ja samarialaiset vieroksuvat toisiaan, että kadulla varmasti vaihdettiin puolta, jos satuttiin kohdakkain ja ei tämmöinen lain oppinut, joka
joka oli ylpeä siitä, miten hyvin hän lakia täytti ja noudatti, niin hän ajatteli tämmöisestä samarialaisesta, että eihän se ole minkään arvoinen, että tunteneeko tuo edes lakia. Ja se on aivan avuton ihminen. Niin Jeesus nostaa samarialaisen ja sanoo, että tämä pysähtyi ja hän hoiti ja vei hoitoon. Ja sitten Jeesus kysyy tältä lain oppineelta, että kuka siis näistä kolmesta oli sinun nähdäksesi hänen lähimmäisensä, joka ryövärien käsin oli tullut? Se oli varmaan tiukka ja semmoinen vähän keljukin kysymys tälle lain oppineelle, ja hän väistää sitten sen nimeen, kun hän sanoi, että niin hän sanoi, joka laupiuden teki hänen kohtaansa. Hän ei voinut sanoa, että se samarialainen nyt tässä tällä kertaa vähän onnistui ja teki hyvin. Ja Jeesus sanoi hänelle, mene ja tee sinä myös niin. Jeesus tuolla esimerkillä tahtoi pysäyttää tätä lain oppinutta. Ei Jeesus tahtonut häntä kiusata, vaikka hän kiusaten sai sen vastauksen. Mutta Jeesus tahtoi hänen kohdalla pysäyttää ja aivan niin kuin esimerkillä valaista. Ja tässä Jeesuksen kertomuksessa tästä samarialaisesta, kun me sitä luemme ja Pyhä Henki avaa sitä, niin meidän silmiemme eteen nouseekin se, että tämä laupias samarialainen, että Jeesus puhuukin itsestään. Yhtä halpa kuin se samarialainen oli juutalaisille, yhtä halpa Jeesuksen nimessä ja veressä on kaikki synnit anteeksi. Yhtä halpana sen ajan lain oppineet pitivät Herraa Jeesusta. Ne hänet ylöön katsoivat, ne sitten ristiin naulitsivatkin hänen, kun ne pitivät Jeesusta aivan rikollisena ja tosi huonona ihmisenä. Jeesus tahtoi, niin kuin hän Markuksen kautta sanoi, että sinä olet lähellä Jumalan valtakuntaa, niin Jeesus tahtoi sitä sanoa, että sinun edessäsi on nyt laupias samarialainen. Jos sinä ymmärtäisit ja löytäisit oman kohtasi, niin sinä havahtuisit siihen, että minähän olen niin kuin tuo ryövärien ryöväämä mies, alaston ja puolikuollut, jota samarialainen tahtoo auttaa. Mutta ei tämä mies, häntä harmitti nämä Jeesuksen vastaukset ja hän varmaan puisteli päätä ja Jeesus, kun näki, että hän ei ymmärtänyt tämän kertomuksen syvintä olemusta, niin Jeesus sanoi, että mene ja tee sinä myös niin. Jos sinä haluat lain täyttämisen kautta, niin sinun täytyy silloin toimia niin kuin tässä minun tarinassani oli. Sinun täytyy jokaista. Sinä et voi ylöön katsoa jotakin, joka ei ole yhtä oppinut kuin sinä. Mutta mitä tämä teksti haluaa minulle ja sinulle sitten sanoa? Kun mekin kuuntelemme tätä, niin kyllähän me ajattelemme, että tuo pappi, leeviläinen, ne tekivät huonosti ja samarialainen teki hyvin. Ja näinhän minunkin pitäisi toimia ja sellaista mieltä saisin pyytää, että minä lähimmäiseni, joka on lähellä, mutta me olemme viime vuosina varsinkin puhuneet jo siitä, että meillä on lähimmäisiä hyvinkin kaukana, jotka tarvitsevat meidän apua. Se, että miten tällä elämän polulla meidän elämämme kulkee,
minkälaiset ajat meillä on. Emme me tiedä, vaikka me toisiamme näemme useinkin, emme me aina läheskään tiedä, mikä tuon veljen tai sisaren mielessä on, miten hän jaksaa. Me kysymme, että mitä sulle kuuluu, ja meiltä kysytään, että mitä sulle kuuluu, ja me vastaamme, että ihan hyvää, että mitäpä tässä. Mutta kuitenkin saattaa olla, että seurapenkissä siellä kotona on läheinen, joka väsyy omien kuormiensa alla, joka ehkä vähäisesti yrittää viestittää, että auttakaa minua, mutta ei ehkä jaksa tai kehtaa sanoa, että nyt minä en enää jaksa. Minä haluaisin rohkaista sinua, veljeni ja sisareni ja jokaista sanan kuulijaa, että silloin kun tuntuu raskaalle ja tuntuu aivan mahdottomalle, niin puhukaa siitä toisille ystävillenne. Ja se on hämmästyttävää, miten sitten sieltä saapii apua, ja pelkästään se, että joku kuuntelee, niin se rohkaisee meitä. Minäkin olen tarvinnut sellaisia ystäviä, jolle minä olen joutunut sanomaan, että kyllä minä tiedän, että meidän uskovaisten elämässä on tulevaisuus ja toivo. Mutta kun minun mielessäni meinaa vaan asua menneisyys ja pelko. Niin kuin on ystäviä, joille voi puhua, ja he aivan niin kuin näyttämällä näyttävät, että se on siellä se tulevaisuus ja toivo. Nämä asiat, mitkä saattavat nyt olla, niin ne ovat vain ajallisia. Ne kerran meitä tänne jää, mutta Jumalan lapselle on luvattu hyvää osaa tämän ajan jälkeen. Siellä on se tulevaisuus ja toivo. Minä olin sellaisella yrittäjäkurssilla Ranualla alkukeväästä tai talvella, ja siellä oli 200 uskovaista yrittäjää ja erilaisia luentoja. Mutta mä uskon, että meidän kaikkien siellä olijoiden mieleen jäi 2 sisaren kertomus omasta yritystoiminnasta. He kertovat siitä, miten heistä tuli yrittäjiä, kun työnantaja, jolla he olivat molemmat töissä, niin se yritys meni nurin ja he joutuivat työttömäksi, niin he ostivat tämän pesään ja päättivät, että he jatkaa samalla alalla. Sitten he kertoivat hyvin leppoisesti siitä, että ei meillä mitään kauheita suunnitelmia ollut, miten tästä mennään eteenpäin. Tehtiin niitä asioita, jotka tuntui tärkeälle, ja ne oli perheen äitiä, joilla vuosien saatossa kasvoi isot perheet. Ne vuorottelivat sillä tavalla, että jos toinen oli väsynyt, niin toinen sanoi, että mene sinä kotiin, niin minä hoitelen tätä nyt. Ja sitten vastavuoroisesti toinen hoiteli. Ja taivaan Isä oli siunannut sitä heidän toimintaansa, että nyt he kertoivat, että he aivan kadehdittavasti, että he pystyvät tekemään ihan 3-päiväistä työviikkoa, ja sitten on työntekijät, jotka hoitaa yrityksiä. Sitten kun he päättivät sen oman puheenvuoronsa, niin he palasivat siihen, että kun me aloitimme, ei meillä ollut mitään suunnitelmaa tai strategiaa tai visiota sen yrityksen puitteissa. Me vaan ruvettiin tekemään töitä, että ei meillä oikeastaan ollut mitään muuta visiota kuin että me kerran päästäisiin taivaaseen. Ja minä ajattelen, että se on hieno visio meille kaikille, olimme sitten yrittäjiä tai koululaisia tai mitä tahansa, että se on se kaikkein tärkein asia, että me kerran pääsisimme taivaaseen. Ja kun se visio saa säilyä, se näköala saa meillä säilyä, niin silloin elämän raskaina ja vaikeinakin aikoina, niin me jaksamme mennä eteenpäin ja me voimme puhua niistä asioista ja hakea apua. Tänä päivänä on saatavissa paljon apuakin, että ei tarvitse yksin niiden asioiden kanssa surra.
siinäkin me saamme rohkeasti olla pyytämässä ja ei meidän tarvitse uskoa sielunvihollisen saarnaa, kun se sanoo, että sinä olet uskomassa ja sinulla on tuollaisia vaikeuksia, ja sinulla menee nuin huonosti. Että eihän se voi olla totta, että Jumalahan on luvannut siunata lapsensa elämän, niin eihän tuo mitään siunausta sinun elämässä. Että se on ihan sama, että sinä kiellät uskosi. Mutta ei meidän kannata sielunvihollisen saarnaa uskoa. Raamattu sanoo monet asiat oikein hyvin, ja kun se puhuu meidän ajallisesta elämästä, niin se sanoo, että kun teillä on elatus ja vaatteet, niin tyytykäät siihen. Sitä mekin saamme pyytää, että me voisimme siihen tyytyä. Minä ajattelen ja olen tullut ymmärtämään sillä tavalla, että tämä Jeesuksen kertomus tästä laupiasta samarialaisesta, sillä on jokaiselle sen kuulijalle tänä päivänä meille kaikille oikeastaan se viesti, että vaikka me olemme sen miehen tuntoisia ja kaltaisia, joka lähti kävelemään sieltä Jerusalemista Jerikoon, me koemme, että me olemme aivan rikki revittynä ja puolikuoleina. Jumalan lapsikin saattaa joskus olla sellaisissa tuntemissa, että onko minussa mitään uskoa enää jäljellä. Sinulle laupias samarialainen tahtoo tällä kertomuksella sanoa, että sinua ei ole unohdettu. Laupias samarialainen, hän kantaa sinua, hän vie sinua. Ja tässä majatalossa, jossa me saamme olla, niin meistä pidetään hyvää huolta. Tai jos sinä sanankuulija olet se, joka olet ajatellut, että minulta puuttuu, minä olen kuollut ja minulla ei ole minkäänlaista tulevaisuutta ja toivoa ja onko minulle mitään armahdusta. Sinustakin Herra Jeesus tässä puhuu, kun hän kertoo tästä samarialaisesta, joka otti tämän puolikuolleen juhtansa päälle. Näissä seuroissa on aivan se keskeisin sanoma, että Jumalan valtakunnassa täällä on Herra Jeesus. Hän on laumansa keskellä ja hän on kaikille julistamassa tätä sanomaa, että aivan sellaisena kuin olet, oman kaltaisena, sinä Jumalan lapsi, sinä saat uskoa epäilysten ja kiusausten alla kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä, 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 Jeesuksen nimessä ja veressä on lupaus uskoa kaikki synnit anteeksi. Ja sinäkin, joka tunnet, että sinulla ei sitä lahjaa vielä sydämellä ole, niin sinullekin laupias samarialainen tahtoo tuoda sitä viestiä, että ei sinun tarvitse omilla voimilla. Siis sitä Jeesus tahtoi kuvata sillä puolikuolleella hakatulla, että semmoisella ihmisellä ei ole enää mitään omia voimia, niin kuin sillä lain oppineella, joka luuli, että hän omilla teoillaan. Siinä ennen sitä laulutuokiota laulettiin se virsi, että käykäämme nyt Jerusalemiin. Se päättyy kauniisti sillä tavalla, että käykäämme siis Jerusalemiin, on ikuinen kirkkaus siellä, ja luoksensa kerran hän kokoaa ne, jotka hän tunsi tiellä. Siitä tässä uskomisen asiassa on kyse, että meidät täytyy tuntea tällä tiellä, meidän pitää löytää tämä tie. Tällä tiellä, kun me vaellamme, niin Herra Jeesus tuntee omansa ja hänen omansa tuntevat hänet. Tälle tielle sinun sanankuulija kannattaa tulla yhdessä Jumalan lasten kanssa vaeltamaan. Ja se, kun Herra Jeesus meidät tuntee, me aina silloin tällöin saamme sitä aivan niin kuin ilonakin kokea. Ehkä puhuttelevinta on aina sellainen, kun joku ihminen saa parannuksen armon, läheinen tai kaukainen ihminen. Silloin sitä miettii, ja kun näkee toisen ilon siitä asiasta, että miksi minä epäilen tätä uskomisen asiaa, että noinhan se on ja noin minä haluan uskoa. Näin
saamme nytkin jäädä turvallisesti uskomaan kaikki synnit ja kiusaukset anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen nimessä ja veressä on kaikilla lupaa uskoa. Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen nimessä ja veressä on lupaa uskoa. Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen nimessä ja veressä, Jeesuksen nimessä ja veressä. Se laupias samarialainen on siellä seurateltassa sinun vieressäsi, veljessä ja sisaressa. Ja näin hän on luvannut, että missä 2 tai 3 kokoontuu minun nimeni, niin siellä minä olen teidän keskellänne. Tällä tiellä minäkin haluaisin, että minä saisin varjeltua ja pysyä ja että perheeni, pyydän, että te minuakin ja perhettäni muistatte ja kannatte rukouksin. Tälle paikalle tullessakin niin oli hyvin rohkaisevaa se, kun monet sanoivat, että he rukouksin kantavat. Näiden kantavien rukousten alle tahdon nytkin jäädä ja pyydän omalle kohdalle, että saanko minä uskoa kaikki synnit anteeksi. Näin minä on halu ja näin me saamme kaikki nytkin jäädä Jumalan sanan siunattuun ja turvalliseen haltuun. Aamen.